Moi vaan kaikki, tervetuloa Igor Russia Suomi jaksojen pariin ja mä oon Igor. Tänään me ollaan upeassa kaupungissa Hämeenlinna ja me tutustutaan Suomen venäläisiin juuriin. Ennen kuin me jatketaan, klikkaa subscribe tuosta alhaalta, tykkää ja jaa videoita, meitsi arvostaa. Jos kaikki on valmiina, niin let's go, mennään! Maan ensimmäinen rautatie vedettiin Hämeenlinnaan vuonna 1862 ja kaupungin sijainti liikenneyhteyksien solmukohdassa parani entisestään, kun Pietari vedettiin ratalinja. Suomen rautatieverkoston syntyminen on merkittävästi tsaarin aikansaannosta. Aleksanteri ensimmäinen vieraili Hämeenlinnassa 1819. Me matkallaan syyskuussa ja yöpyi tässä kaupungissa. Aleksanteri ensimmäinen saapui yöllä Turusta. Ja kaupunki oli juhlavalaistuna ja kaduilla paloivat maljasoihdut, niin kuin tyypillinen tapoihin kuului, kun tsaari saapui kaupunkiin. Hämeenlinnalaiset hurrasivat tihänä joukkona ja hän majoittui maaherra Kustaa Järnen luona. Hän ei muuta kerennytkään, koska aamulla hän jatkoi matkansa sitten Tampereelle. Aleksanteri II oli myös vieraillut Hämeenlinnassa. Hän saapui vuonna 1863 vuosi rautatieverkoston Hämeenlinnan aseman pystyttämisen jälkeen. Hän oli tulossa tarkistamaan Parolan varuskuntaa. Tähkanani olevalla asemalla oli vastassa suuri joukko hämeenlinnalaisia, jotka tietenkin hurrasivat meidän upealle tsaarille. Hänellä oli sotaharjoitusten seuraaminen ohjelmassa sekä kielireskriptin allekirjoittaminen, jossa suomen kielen asema parani tuntuvasti. Aleksanteri III oli myös vieraillut takanani olevassa asemassa. Hän saapui Hämeenlinnaan myöskin Parolan tarkastuskäynnille 1876. Ja hän saapui tänne suoraan sitten Helsingin maailmannäyttelyn, Kaivopuiston maailmannäyttelystä. Tossa on militaaria. Onko jotain latuun pitkin tällä hetkellä? Tarvitaan, niin vastaan ihan yveri. Nyt ollaan Hämeenlinnan kaupungin puistossa tai puiston tuossa takana. Puiston rakentumiseen on vaikuttanut merkittävästi sellainen kaveri kuin Otto Karl Rehbinder, joka oli siis suomalainen salaneuvos ja myöskin keisarillisen Venäjän armeijan eversti, joka sitten palveluksensa jälkeen oli kuvernöörinä Hämeenlinnassa. Karl Rehbinder pääsi Haapaniemen kadettikoulun käytyään esikuntapalvelukseen Pietariin, josta sitten sen jälkeen, long story short, 1841 keisari nimitti hänet Hämeenläänin kuvernööriksi. Hän rakennutti muun muassa nykyäänkin suositun kaupungin puiston, missä me nyt chillaillaan. Chillaillaan todella, koska on näin kylmä. Vuonna 1863 Aleksanteri II oli täällä vierailulla ja puistossa hän ihasteli paviljonkia, joka oli juuri maalattu hänen kunniakseen. Ja täällä jossain on myöskin hänen käynnistään muistuttava laakeakivi, jolla hän laskeutui hevosensa selästä. Siinä on kirjain A ja hevosen kavio muistoksi. Ja upeat näkymät kyllä, tuolla on Hämeenlinna. Eli varuskuntakirkko. Hämeenlinnassa oli runsaasti venäläisiä sotilaita, kauppiaita, käsityöläisiä ja ne kaikki oli tietenkin ortodokseja. Aluksi jumalanpalvelukset oli huoneissa, jotka pakko luovutettiin tähän tarkoitukseen. Vuonna 1867 kauppias Bogdanov lahjoitti Rantatorin laidalle rakennuttamansa talon ortodoksiseksi kirkoksi. Varuskunta kasvoi ja kirkko jäi sitten liian pieneksi ja 1890-luvulla alkoi uuden kirkon rakentaminen. Se oli sitten venäläisen varuskunnan kirkon alkusysäys. Alettiin rakentamaan Pyhän Nikolauksen ja Aleksanteri Nevskin kirkkoa. Peruskivi laskettiin takanani olevaan taloon kirkkoon 1898. Kellot nostettiin vuonna 1900. Rahoitus tuli Venäjän valtion sotilasrakennuksen rakentamiseen varatusta rahastosta ja sen rakentamisessa käytettiin venäläistä työvoimaa. Kirkkoon suhtauduttiin kuitenkin kielteisesti suomalaisten toimesta, jopa vihamielisesti. Etenkin tsaari Nikolai II vuotta aikaisemmin 1899 julkaiseman manifestin jälkeen.
Vuonna 1918 venäläisten lähdettyä kellot kaadettiin ja luovutettiin niitä tarvitseville seurakunnille. Ja vuonna 1924 siitä tehtiin kirjasto. Kirkon suuri alttaritaulu on jäänyt kuitenkin museoviraston haltuun. Vuonna 1904 rakennettiin toinen kirkko, Rantatorin kirkko. Siviiliortodoksit pelkäsivät kuitenkin käydä siellä leimautumispelossa vihattojen venäläisten sotilaiden vuoksi. Venäläiset siviilit sitten suomalaistuivat ajan saatossa tämänkin johdosta. Ja tässä on tyypillinen ortodoksi alttaritila, uloke, uskoisin. Kiitti kun olit mukana. Muista klikata subscribe tuosta alta ja tykkää ja jaa. Palataan seuraavassa Igor Russia Suomi-jaksojen pariin. Moro!